Suomen uutisista terve. Eilen tiistaina eduskunnassa oli kaikkien eduskuntapuolueiden ryhmänjohtajien kokous ja siellä pohdittiin kuumeisesti sitä, että mitä tälle seksuaalirikosepidemialle oikein olisi mahdollista tehdä. Ja meillä on tänään täällä vieraana perussuomalaisten eduskuntaryhmyri Leena Meri ja hän Moikka. Kertoo terveisiä tästä tilaisuudesta. Moikka kaikille. Joo, tosiaan perussuomalaisethan on pitänyt pitkään esillä näitä asioita ja ongelmia. Sitten lähdettiin eilen aika iloisella mielellä, että hetkinen, että nyt on muut hallituspuolueet herännyt ja heillä oli ehdotuksia. Mutta pettymys oli sinänsä suuri, että mitään uutta varsinaisesti ei tullut. Eli me toivottaisiin, että näiden lisäksi, mitä nyt todettiin, hyvä edistysaskel sinänsä, että seksuaalirikosten rajoja kiristetään ja kansalaisuuden voi menettää helpommin. Mutta mitään uutta ei tullut esimerkiksi siihen, että turvapaikanhakijat pitäisi ottaa ainakin viimeistään silloin, kun hän on saanut kielteisen päätöksen säilöön ja vähintäänkin, jos on laittomasti maassa, ei mitään vastauksia. Entä se tulva, joka meille tulee tänne lisää tällä hetkellä? Hallitus on itse todennut, että ensi vuonna on odotettavissa noin 4000 uutta hakemusta. Eli näihin asioihin ei mitään ratkaisuja. Että eräs henkilö oli tuossa Satakunnan uutisissa, sanoi hyvin tekstiviestipalstalla, että tulipalojakaan ei poisteta sillä, että palkataan lisää palomiehiä. Tämä on vähän sama asia, että tämä on tietyllä lailla laastaria vuotavan haavaan, ja nämä on tärkeitä uudistuksia. Totta kai, koska seksuaalirikoksista ja lasten raiskauksista saa liian lieviä tuomioita, ja siitä tulee paljon palautetta, mutta ei tämä poista sitä ongelmaa, että näitä on, ja näitä ihmisiä, kenellä on vääränlainen asenne suomalaisiin naisiin ja lapsiin, niin niitä vaan tulee tällä hetkellä lisää. Tuntuuko siltä, että muiden eduskuntaryhmyreiden tilannekuvassa olisi ehkä jotain vielä katvealuetta, tai että ajatteleeko se eri tavalla kuin sitten mitä meillä on totuttu tästä asiasta ajattelemaan? No, tällä hetkellä on sellainen tunne, että he leikkii ainakin, että he on niinku kiinnostuneita tästä asiasta. Anteeksi, että mä sanon näin. Totta kai on hyvä, että päästiin näissäkin asioissa eteenpäin, mutta kun nämä on jo sellaisia asioita, mitkä on jo eduskunnassa, niin mikä suuri sensaatio on, että ne, hei, meillä on eduskunnassa esittely, joka me ollaan jo toivottu, että hyväksytte, että nyt hyväksytään se. Se kai oli lähtökohtakin, että ne hyväksytään. Että niiden ajattelussa, niin kun, musta, ennen vaaleja semmoinen ajatus, tiedätkö, niin kun, että mennään perussuomalaisten linjoille ja koitetaan niin kun, viestittää sitä, että me ollaan kiinnostuneita tästä aiheesta ainakin ennen vaaleja. Niin. Nyt tässä on viime päivinä mediassa näkynyt hyvin voimakkaita ja itse asiassa aika poikkeuksellisiakin ulostuloja siitä, että nyt mediassa ehkä ensimmäistä kertaa koskaan yhdistetään tavallaan hyvin voimakas, nopea maahanmuuttoaalto ja sitten siitä kertyvät seksuaalirikokset. Mutta onko sitä, tavallaan ymmärtääkö muut eduskuntaryhmyrit tämän yhteyden tai puhuuko se siitä? Kuitenkaan, että jos ei olla valmiita tekemään toimenpiteitä, joilla rajoitettaisiin maahanmuuttomääriä, turvapaikanhakijamääriä, niin onko edelleenkin tämä tavallaan tilannekuva on puutteellinen? On. Joko se on tilannekuva on puutteellinen tai sitä ei haluta nähdä. Kukaan ei ole niin sokea kuin se, joka ei halua nähdä. Eli puhutaan koko ajan siitä, niistä ihmisoikeuksista ja inhimillisyydestä. Puhutaan siitä, että suomalaisetkin syyllistyy rikoksiin. No, kun kaikki tilastot huutaa sitä, että Pohjois-Afrikasta, Lähi-idästä tulevat ihmiset syyllistyy moninkertaisesti seksuaalirikoksiin suomalaisiin verrattuna. Ihmisoikeuksia ja ihmisoikeussopimuksia ei luotu sitä varten, että ihmisiä voidaan suojella siltä, että he saa toimia vasten yhteiskunnan sääntöjä. Kyllä siinä on niinku se, että siihen keskusteluun ei pääse. Et kysyin tuossa palaverissa muutaman kerran ministeri Mykkäseltä esimerkiksi siitä, että Dublin-asetus mahdollistaisi käännyttämisen rajalta takaisin turvalliseen maahan, niin mä en saa siihen vastausta, että miksi me ei oteta sitä käyttöön, että kaikki kiertää kuin kissa kuumaa puuroa sitä. Pääministeri on itsekin myöntänyt Sipilä 2016, että se on mahdollista. Miksi me emme ala toteuttaa sitä? Näin. Mitä tässä on odotettavissa seuraavaksi? No, ei me olla mitään suuria odotuksia kyllä hallitukselta, että ehkä me nyt sitten nämä lakiesitykset saadaan läpi, mitä he esittää. Ja perussuomalaiset esitteli ajankohtaiskeskustelua eduskuntasaliin, jotta kansalaisetkin kuulisivat, mitä puhutaan, eikä aina suljettujen ovien takaa tuoda joku paperi ulos. Mutta en ole ainakaan siihen vielä saanut vihreää valoa, että tätä asiaa varmaan pidetään niin kuin keskusteluissa, ja me ainakin pidetään niin kuin tähänkin asti vuosia ollaan tehty. Ja emme näistä hiljene.
Mutta ei mulla nyt suuria odotuksia muilta puolueilta ole näiden asioiden lisäksi. Toki minut saa yllättää ja olen positiivisesti yllättynyt, jos tullaan perussuomalaisten linjoille. Kiitos näistä. Tässä oli tämän keskiviikkoaamupäivän ajankohtaiset terveiset. Palataan pian asialle. Palataan, moikka!